moottoriin, nielaise käsikranaatti. Työnnä kielipisto rasiaan, sido itsesi rakettiin. Tyhmempi tapoja kuolla, niin paljon tyhmempi tapoja kuolla. Tyhmempi tapoja kuolla, la la la, niin paljon tyhmempi tapoja kuolla. Aja autosi jyrkänteeltä, ota nokoset jääkaapissa. Pelaa jalkapalloa moottoritiellä, tanssi avoimen viemärin vieressä. Tyhmempi tapoja kuolla, niin paljon tyhmempi tapoja kuolla. Tyhmempi tapoja kuolla, la la la, niin paljon tyhmempi tapoja kuolla. Kuivaa hiukset kylvyssä, halaa isoa boaa, silitä tiikeriä kuin kissaa. Sano vaimollesi, olet todella lihava. Tyhmempi tapoja kuolla, niin paljon tyhmempi tapoja kuolla. Tyhmempi tapoja kuolla, la la la, niin paljon tyhmempi tapoja kuolla. Tapoja kuolla. Elämä on hauras, joten älä tee typeriä temppuja. Tämän viestin toi Right Arm Productionsin Mainio väki. No, mitä mieltä nyt olet? Saanko muka vielä sanoa itseäni lihavaksi? Anteeksi, höpsönuppu. Pelkkä anteeksi ei riitä.